Shabbat Shalom toivotuksin sinne päin. Ja vähän saunoin, niin että jos jaksasin pitää, kun kuuma on taas tää keli ja vähän tommonen ukkostavakin. Mutta haluan vielä jatkaa sitä edellisen videoaihetta. Siinä oli tästä, miten niin kuin uskovainen voi pitää itsensä niin kuin vapaana ja siinä Jumalan rakkaudesta ja toimia siitä käsin. Ja miten me päästään siihen rakkauteen ja vapauteen, niin siitä vielä. Että tässä jatkuu tämä heti seuraava jae, Luukas 9 luku, ja luen tästä nyt kuitenkin vaan ensimmäisestä tonne 6. jakeet ensin. Niin hän kutsui kokoon ne 12 ja antoi heille voiman ja vallan kaikkia riivaajia vastaan ja voiman parantaa tauteja. Ja hän lähetti heidät julistamaan Jumalan valtakuntaa ja parantamaan sairaat. Ja hän sanoi heille, älkää ottako mitään matkalle, ei sauvaa, ei laukkua, ei leipää, ei rahaa, älköön myös kenelläkään olko 2 ihokasta. Ja mihin taloon tulette, sinne jääkää ja siitä lähtekää matkallenne. Ja missä eivät ota teitä vastaan, siitä kaupungista lähtekää pois ja pudistakaa tomu jaloistanne todistukseksi heitä vastaan. Niin he lähtivät ja kulkivat kylästä kylään julistaen evankeliumia ja parantaen sairaita kaikkialla. Niin tässähän on tämä, kun Jeesus lähetti nämä 12 nimettyään opetuslasta apostoliaan liikkeelle ja miten hän varusti heitä, kun Jeesuksella oli tämä auktoriteetti saatu isältä Jumalalta, ja Jeesus tässä lähettää nämä omat opetuslapsensa eteenpäin ja antaa heille sen saman auktoriteetin kuin hänellä. Että on niin kuin hyvä pysähtyä miettimään tässä, että mikä tämä auktoriteetti onkaan. Että tässähän maailmassa me ollaan erilaisten auktoriteettien alla. Jo perheessä on isä ja äiti on auktoriteetit, sitten on koulussa jo opettajat ynnä muut, työpaikalla työpaikan johtajat, seurakunnissa pastorit ynnä muut, vanhemmisto ja näin. Ja me ollaan niin kuin erilaisten, täällä maan päällä erilaisten auktoriteettien alla ja tämä näin, että nyt kun ihminen on uskossa, niin hän on saanut itse Jumalan Jeesuksen kautta tämä auktoriteetti. Ja mitä tämä auktoriteetti pitää niin kuin sisällään? Ensinnäkin mä puhuin tuossa aikaisemmin siitä, että kuka istuu sydämen valtaistuimella. Että jos meillä on Jeesus todella elämämme Herra ja hän saa istua siellä valtaistuimella, että hän on ottanut sen valtapaikan, niin tämä liittyy tähän valtaan ja voimaan, tämä auktoriteettikin, koska Jeesus antoi tämän auktoriteetin, eli se on valta ja voima pyhässä hengessä toimia niin kuin Jeesuksen opetuslapsina, että Jumalan lapsina käyttäen tätä auktoriteettivaltaa. Ja tämähän on myös sanottu, että Jumalalla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Että hän on yli kaiken mitä on luomakunnan ja näin. Ja tässä nyt painotan tätä, että näille ensimmäisille nimitetyille opetuslapsille, jotka hän lähetti, niin hän todella niin kuin varmaan jotenkin heitä siunasi siinä. Tässä ei ole sitä kerrottu, laittoko käteensä heidän päälle, mutta itse Jumalan poika siunasi ja lähetti heidät. Ja tässä on ensimmäinen tämä lause ihan, että antoi heille voiman ja vallan kaikkia riivaajia vastaan. Niin tässä on tasavertaisena voima
ja valta ja kaikkia riivaajia vastaan, pimeyden henkivaltoja vastaan. Ja sitten oli ja-lauseella erotettu tämä loppuosa lauseesta ja voiman parantaa tauteja. Eli tässä on nämä sanat voima ja valta käytetty ja sitten tarvitaan tosiaan tämä pyhän hengen voima erilaisiin tauteihin ja sairauksiin, koska vaan Jumalan pojan, Jumalan voima voi vapauttaa vangittuja ja parantaa sairaita. Siis vapauttaa vangittuja, jotka on vaikka henkivaltojen sitomia. Niin tämä on heti niin kuin annettu tässä tämä niin kuin tarkka ohjekin, kun tätä pysähtyy miettimään. Ja tänä päivänä on paljon sitä, että on uskovaisiakin, jotka ei niin kuin ymmärrä tätä auktoriteettia, että meille on se annettu ja meidän tulisi sitä käyttää ja sitä vähän vähätellään. Itsekin olen tavannut uskovia ja ympärilläkin vähän on sellaisia, jotka en ole ikinä kuullut, että he jotenkin käyttäisi tätä valtaa tai voimaa. Ei se näy heidän elämässään, ei sanoissa, ei edes rukouksessa. Rukouksessahan meillä on tämä niin kuin valta ja voima ja sitten se voima tulee sanoihin, koska Jumalan sanassa on se voima muuttaa asioita. Ja ensinnäkään, jos me ei Jumalan sanaa käytetä omassa elämässä suussamme, niin meillähän on vain ihmisen omia sanoja, ihmislihan tuotoksia, mutta meidän tulisi ymmärtää ottaa tämä Jumalan koko auktoriteetti niin kuin käyttöön. Eli tämä valta ja voima ja ymmärtää, että me ei olla mitään vähäpätöisiä, kun me ollaan niin kuin Jumalan lapsia, me ollaan isän perillisiä, rintaperillisiä, me on uudesti synnytty ylhäältä taivaan isän perheeseen ja meillä on se auktoriteetti annettu ja meillä on ihan niin kuin lupa toimia tässä, että se ei ole millään lailla itsensä ylentämistä, että käyttää tätä voimaa. Päinvastoin, jos tätä ei käytetä, niin suoraan sanottuna vihollisellahan on meidän elämää aivan suora temmelyskenttä. Että joku ihminenkin miettii, että miten se elämä on tämmöistä ainaista niin kuin jotenkin rimpuilua niissä ongelmissa ja ahdistuksissa. Tietenkin yksi syy on, että miten on elänyt. Elääkö pyhää ja puhasta elämää, koettaen synnittömästi elää ja näin. Se on toinen puoli ja sitten se, että käyttääkö omassa elämässä tämä valtaa ja voimaa. Ja sitähän on vaikea käyttää, jos ei ihminen ole niin pyhällä hengellä täyttynyt, saanut pyhän hengen kaste tulisi saada. Ja myös sit näitä armolahjoja, työvälineitä, mistä olen aikaisemminkin puhunut. Tuossa voin myöhemmin, joku on pyytänyt vähän armolahjoista, että puhuisin, että mä mielellään puhun niistä aiheista aina, mitä pyhä henki mulle itselleni antaa, mutta katsotaan, jatkossa voi olla, että otan vähän niistä niin kuin tämmöistä perusjuttua, että mitä niitä on ja miten niitä voidaan käyttää tässä uskovaisen ihmisen elämässä, tässä työssä, Jumalan valtakunnan työssä. No sitten oli toinen ja hän lähetti heidät julistamaan Jumalan valtakuntaa ja parantamaan sairaita. Täällä aikaisemmin puhuttiin tauteja, nyt puhutaan sairaudesta. Eli kun me on saatu pyhän hengen voima, niin me voidaan julistaa, puhua Jumalan sanaa, saarnata ja julistaa. Ja se on jo lähetyskäskyssä, että menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille ja parantakaa kaikki sairaat. Se on aina niin kuin kaksi asiaa, että julistaa ja parantaa. Tämäkin monesti ajatellaan vain yksipuolisesti, että sieluja voitetaan. No se on ennen kaikkea hyvä, mutta meidän tehtävä on myös rukoilla ihmisille ja että sairaat parantuisi ja vangitut vapautuisi erilaisista sidoksista, henkiotteista, henkisidoksista. Että silloin kun me tullaan uskoon, niin siitä eteenpäin niin meidät on lähetetty maailmaan. Jumala lähetti oman poikansa Jeesuksen tänne
meille kaikessa esikuvaksi kuolemaan meidän puolesta, meidän syntien ja sairautemme puolesta. Ja hän on tämän viestikapulan meille antanut, kun me on uudesti synnytty, ettei me tehtäisi ihan sitä samaa, mitä Jeesuskin teki. Että Jumala voi sen kyvykkyyden antaa uskovaiselle ihmiselle, että täytyy tietenkin opetella sitä uskoelämää ja lukea Jumalan sanaa ja käytännön elämän kautta me opitaan erilaisia asioita niin kuin normaalissakin elämässä. Että sairaiden parantaminen on melkein tahtoo unohtua tänä päivänä että sitäkin vähän vähätellään esimerkiksi seurakunnissa, että rukoillaan, että no jos se nyt parantuisi, sitten rukoillaan nyt, että jos joku on syöpäsairas tai toisella on vähän pää kipeä, niin rukoillaan, että jos se parantuisi. Mutta jos meidän lähtöasetelma on se, että me itse ollaan epäuskoisia, niin luullaanko me, että jotain tapahtuu? Että sanakin sanoo sitten tästä rukoiltavasta tai rukoilijasta, että tapahtukoon sinulle uskosi mukaan. Että kyllä meidän tulee niin kuin sitten uskoa myös sitten, jos me sairaiden puolesta rukoillaan. Ja semmoinen on, itsellä on tietenkin, ootan sitä enemmän, että milloin eri seurakunnat ottaa käyttöön tämän niin kuin parantamisen ja vapauttamistyön. Että se on jäänyt vähän taka-alalle niin kuin rukoustyökin, kun on kaikkea tätä muuta oheistoimintaa niin paljon, että varastetaan sitä aikaa aina tästä ydinasiasta. Eli rukous, evankeliointi ja kaikki tämä on tämä ydinjuttuja. Sitten voi jättää vähemmälle jotain hömppäkerhoja tai tommosia. Niitä voi pitää sitten maallisessa elämässä muut. Että mä niin kuin itse en jaksa enää sitä semmoista hirveä oheistoiminta, seurakunta niin kuin elämää, että on niin kuin läpeensä kyllästynyt siihen. Enkä nyt silleen käykään edes tällaisissa paikoissa, missä vaan niin kuin oma väki on siellä omaksi iloksi, huvittelee joka kerran viikossa. Tämä on vähän kovasti sanottu, mutta koen tässä niin kuin sanoa, että meidän tulee mennä sinne maailmaan viemään sitä evankeliumia ja seurakunnissakin kun rukoillaan, niin että siellä rukoiltaisiin aidosti uskohenkisiä rukouksia, käytettäisiin rukousöljyä, onhan rukousliinatkin on jo Raamatussa mainittu, erilaiset ihokkaat tällaiset vaipat ja sitten, että uskottaisiin mitä rukoillaan ja käytetään sitä auktoriteettivaltaa, että ne joilla on tämä ensinnäkin on pyhällä hengellä täyttynyt ja on armolahjoja, niin ne olisi niin kuin sillä lailla kyvykkäämpiä rukoilemaankin toisille näitä asioita. Ihan vasta uskoon tullut ei niin sitten vielä ole tässä niin kuin edennyt tavallaan harjaantunut, että on vasta oppimassa itsekin, mutta tosiaan pitäisi sitten käyttää tätä voimaa ja Jeesuksen nimi ja veri, mistä on ennenkin puhunut, niin on näitä auktoriteetin alle jääviä niin kuin erittäin tärkeitä asioita. Jeesuksen nimi ja Jeesuksen veri, että siinä rukouksessa sitten mainittaisiin nämäkin myös. Ja seurakunnissa kun julistetaan sanaa, niin siellä pitäisi julistaa tämä veren evankeliumia, eikä sitten kaikkea taas liirum laarumia. Se helposti jopa menee liiallisesti tänäkin päivänä seurakunnissa, voi mennä liiallisesti jopa sieluhoidon puolelle. Et mä oon itse huomannut, vaikka tätä aluetta on itsekin niin kuin opiskellut ja isä on siinä käyttänyt, niin ei me nyt kaikkia tarvitse niin kuin lähteä ruotimaan sitten perin pohji, että se aika menee tämmöiseen toisarvoiseen sitten. Että tarpeen mukaan jokainen ihminen voi sitä elämäänsä käydä läpi ihan itsestäänkin ja sitten jonkun sieluhoitajan tai papin luotettavan ihmisen kanssa. No joo, ja tässä oli sitten vielä kolmas jae, vielä oli ohjeita ja hän oikein sanoi heille, älkää ottako mitään matkalle. Tämä on aika kova sana, kun ajatellaan, että niin kun lähdetään evankeliumia viemään, niin tässä ei mitään. Ei kauhean niin kuin isoja niitä päkkejä tarvitsisi edes olla. Ei sauvaa, ei laukkua, ei leipää, ei rahaa. Älköön myös kenelläkään olko kahta ihokasta. Että tavallaan tälleen melko kevyesti, että ei olisi edes kantamisiakaan. Ja mihin taloon te tulette, siihen jääkää ja siitä lähtekää matkallenne.
että ennen aikaa oltu hyvinkin vieraanvaraisia ja otettu näitä puhujia, pappeja ja evankelistoja vastaan. On kierrelty kylästä kylään, niin kuin se on Jeesuksen antama esimerkki, että me mentäisiin kylästä kylään, talosta taloon tänäkin päivänä ihan, eikä vaan siellä seurakunnassa kerran viikossa oman väen kanssa, ja uskovia ei sitten näy, uusia uskovia oikeastaan missään, kun ei liikuta siellä ihmisten keskellä. Täytyy muistaa, että Jeesus liikkuu itse aina ihmisten keskellä, ja se ohje on niin kuin meillekin sitten. Ja tämä, että tänäkin päivänä, että se, nyt en just tässä muista missä kohin, mutta Raamatussa sekin, että olkaa vieraanvaraisia, niin saatte aivan niin kuin pitää enkeleitä niin kuin vieraina. Että jos joku tämmöinen matkamies kulkee, niin meidän tulisi antaa yösijaa ja sitten ruokaa ja puhtaus että voi käydä pesulla ja tälleen, eikä aina joka asiasta ottaa sitä rahaakaan. Sitten on eri asia, jos puhuja haluaa jotakin antaa, mutta sitä niin helposti ollaan käsiojossa, että mitä tänne nyt. Et meidän pitäisi, niin se evankeliumin työ on vaivan näköä kaikenlaista, se on omasta antamista. Ihan kokonaan kaikkea antaa itsestään, koska mitään me ei ole itsekään saatu. Me saadaan kaikki Jumalalta, mitä meidän elämään tulee. Et meidän pitäisi muistaa se ja olla kiitollisia. Antaa siitä vähäistä, niin kuin Raamatussa leski antoi siitä sen vähäisenkin rovo, ja hän antoi niin kuin enemmän kuin nämä muut, jotka antoi liiastaa. Ja että saataisiin olla yöpyys siinä talossa, missä ollaan. Että kehotan tämmöistä vieraanvaraisuutta. Itsekin olen sitä jonkun verran harrastanut vaikkei niin aina ole ollut antaa, mutta olen aina sitten yrittänyt laittaa sen parhaan pöytään ja ruoan ja näin, ja antaa vielä matkaevästä pienistä, vaikka vähän rahaakin. Monesti rikas ei anna siitä liiastaan, niin kuin oli se lesken rovon vertaus. Mutta meidän tulee antaa ja laittaa niin kuin kiertään tämä ja tietämällä tietää, että me saadaan takaisin tätä, mitä me palvelustyössä niin kuin tarvitaan, mitä niin kuin kuluu siinä elämässä. Et kerran taivaassa ainakin meille maksetaan nämä asiat sitten. Ja senkin takia tulisi tehdä tämmöistä niin kuin ilmasta tällaista työtä, koska tämä maailmahan ottaa hinnan ja rahan joka asiasta. Et jos me uskovaiset ei olla tässäkään mitenkään esimerkkinä, niin että maailmakin huomaisi, että onpa nuo uskovat, kun ne antaa omastaan, että hyvä sydämisiä. Ja siitä niin kuin huomattaisiin, itsestään me ei hyviä olla, mutta siitä huomattaisiin, että Jumala meissä, Jeesuksen pyhä henki on se, joka on se rakkaus meissä ja laittaa näitä hyviä asioita ja tekoja liikkeelle. No sitten oli vielä, että jos ei oteta ja missä eivät teitä ota vastaan, siitä kaupungista lähtekää ihan pois, pudistakaa tomu jaloistanne todistukseksi heitä vastaan. Että tämäkin, että sit ei kehoteta kyllä jäämäänkään tämmöiseen taloon tai paikkaan tai kylään, koska siellä on sitten niin vastahenki päällä. Ja Raamatussakin oli niitä asioita, kun ei aina voinut paljon joku profeetta tai julistaja tehdä, koska siellä oleva väki oli niin kauhean epäuskosta. Joskus ihmiset tosiaan itse mennään johonkin paikkaan ja sinne niin joku puhuja tulee, niin itse oma väki on niin epäuskosta, niin se on vaikea ihan julistaa, kun se semmoinen ihan epäusko henki paikalla, että niin kuin katsotaan ihan, että no, tapahtuuko mitään, että missä ne ihmeet ja merkit on. Ja kuitenkin Jumala lupaa, että hänen elävää sanaa, veren evankeliumia seuraa automaattisesti ne ihmeet ja merkit. Että näitä ei pidä niin kuin pyydystellä mitenkään, tai ihmeitä ja merkkiä. Niistäkin tänä päivänä vähän vouhkataan, että heti juoksee niin kuin uskovaisetkin päätä pahkaa, missä kuulee ihmeitä ja merkkejä. Tietenkin se on hyväkin asia, mutta se, että ne luonnostaan seuraa sitä, kun on aito elävä Jumalan sana julistus, että siinä on se niin kuin voima ja kirkkaus mukana, niin
siinähän Pyhä Henki viihtyy ja silloin ihmeet ja merkit seuraa. Automaattisesti niitä ei tarvitse hakea ja pyydystää. Että ne tulee tavallaan niin kuin maallisesti Manulle illallinen sitten ne ihmeet ja merkit. Ja sitten 6. jae, niin he lähtivät ja kulkivat kylästä kylään julistaen evankeliumia parantaen sairaita kaikkialla. Että tässä sitten todetaan, että he tekivät niin kuin he ohjeen saivat. Ja näinhän meidänkin, tämä ihan sillä, että näinhän meidänkin tulisi sitten niin kuin elää ja tehdä. Että me tehdään ihan tätä niin kuin samaa. Ja tuossa sitten oli, vaikka oltiin tässä Luukkaan luvussa, niin otan sitten vielä tästä 10. luvusta heti seuraavassa. Tässä on koko aika ollaan tässä saman teema-aiheella, tämä parantamista ja vapauttamistyötä. Niin tässä oli, kun ensin hän lähetti nämä 12 opetuslasta, niin Jeesuksellahan oli niin kuin ikään kuin muitakin lähetettyjä opetuslapsia. Ne oli vain ne nimetyt, ne 12, jotka oli varsinaisia näitä apostoleita, niitä uraauurtavia liikkeelle. Mutta täällähän sanotaan sitten, että 10. luku ja 1. No mäpä luen tästä tuonne 1-20 jakeet. Sen jälkeen Herra valitsi 70 muuta ja lähetti heidät kaksittain edellänsä jokaiseen kaupunkiin ja paikkaan, jonne hän itse aikoi mennä. Ja hän sanoi heille, eloa on paljon, mutta työmiehiä on vähän. Rukolkaa siis elo Herraa, että hän lähettäisi työmiehiä elon korjuuseensa. Menkää, katso, minä lähetän teidät niin kuin lampaat susien keskelle. Älkää ottako mukaanne rahakukkaroa, älkää laukkua, älkää kenkiä, älkääkä tervehtikö ketään tiellä. Kun tulette johonkin taloon, niin sanokaa ensiksi rauha tälle talolle. Ja jos siellä on rauhan lapsi, niin teidän rauhanne on lepäävä hänen päällänsä, mutta jos ei ole, niin se palajaa teille. Ja olkaa siinä talossa ja syökää ja juokaa, mitä heillä on tarjota, sillä työmies on palkkansa ansainnut. Älkää siirtykö talosta taloon. Ja mihin kaupunkiin te tulettekin, missä teidät otetaan vastaan, syökää mitä eteenne pannaan, ja parantakaa sairaat siellä, ja sanokaa heille, Jumalan valtakunta on tullut teitä lähelle. Mutta kun tulette kaupunkiin, jossa teitä ei oteta vastaan, niin menkää sen kaduille ja sanokaa, Tomunkin, joka teidän kaupungistanne on jalkoihimme tarttunut, me pudistamme teille takaisin, mutta se tietäkää, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Minä sanon teille, Sodoman on oleva sinä päivänä helpompi kuin sen kaupunki. Voi sinua Korasin, voi sinua Betsaida, sillä jos ne voimalliset teot, jotka teissä ovat tapahtuneet, olisivat tapahtuneet Tyyrossa ja Sidonissa, niin nämä jo aikaa sitten olisivat säkissä ja tuhassa istuen tehneet parannuksen. Mutta Tyyron ja Sidonin on oleva tuomiolla helpompi kuin teidän. Ja sinä, Kapernaum, korotetaankohan sinut hamaan taivaaseen? Hamaan tuonellaan on sinun astuttava alas. Joka kuulee teitä, se kuulee minua. Joka hylkää teidät, hylkää minut. Mutta joka minut hylkää, hylkää hänet, joka on minut lähettänyt. Niin ne 70 palasivat iloiten ja sanoivat, Herra, riivaajatkin ovat meille alamaiset sinun nimesi tähden. Silloin hän sanoi heille, minä näin saatanan lankeavan taivaasta niin kuin salaman. Katso, minä olen antanut teille vallan tallata käärmeitä ja skorpioneja ja kaikkea vihollisen voimaa, eikä mikään ole teitä vahingoittava. Älkää kuitenkaan siitä iloitko, että henget ovat teille alamaiset, vaan iloitkaa siitä, että teidän nimenne on kirjoitettuna taivaissa. Mä luen vielä tuo 2.1. Sillä hetkellä hän riemuitsi pyhässä hengessä ja sanoi, minä ylistän sinua, Isä taivaan ja maa Herra, että olet salannut nämä viisailta ja ymmärtäväisiltä ja ilmoittanut ne lapsenmielisille.
Niin Isä, sillä näin on sinulle hyväksi näkynyt. No tässä on nyt sitten heti tämä Jeesus lähettää 70. Tässähän on muuta. 70 muuta. Ne on niin kuin muuta ollut. Että kuitenkin niin kuin opetuslapsia, mutta näitä muita opetuslapsia kuin ne nimetyt 12, ne Jeesuksen lähellä olevat oikein. Ja tässä taas sana käytetään ja lähetti heidät kaksittain edellänsä jokaiseen kaupunkiin ja paikkaan, jonne hän itse aikoi mennä. Että siinä niin kuin Jeesus meni eellä ja Pyhä Henkihän menee niin kuin meidän kanssa vähän niin kuin meidän eellä ja valmistelee meille sitä niin kuin menoreittiä tietä, että sanassa sanotaan, että kun te rukoillen kuljette, niin meitä johdatetaan, että meidän pitäisi koko aika hengessä ja totuudessa rukoilla, niin silloin Pyhä Henki meitä johdattaa eteenpäin niissä askelissa, mihinkä meidän tulee mennä ja mitä meidän tulee tehdä ja sanoakin. Pyhä Henki antaa viisauden sit meidän suumme sanoihin, kun me avataan suu, niin tulee just ne oikeat sanat niille ihmisille, mitkä sitten jotakin tarvitsee, semmoista valaisevaa sanaa. Eli Jumala lähetti Jeesuksen ja Jeesus lähetti 12 opetuslasta ja sitten lähetti näitä muita. Ja kun me on tultu uskoon, uudesti synnytty, niin heti me ollaan niin semmoisia lähetettyjä sen jälkeen. Ja silloin aletaan niin noudattaa sitä lähetyskäskyä, minkä Isä on meille antanut, Appa Isä ensin Jeesukselle ja sitten meille. Jeesus on tietenkin se Jumala yhtä aikaa. Jumala, Jeesus ja Pyhä Henki. Ja täällä on siihenkin aikaan jo sanottu, että eloa on paljon, mutta työmiehiä on vähän. Rukoilkaa siis elo Herraa, että lähettäisi työmiehiä elonkorjuuseen. Ja meidän tulee koko aika niin kuin rukoilla. Ensinnäkin, jos on tultu itse uskoa, että Isä alkaa meitä lähettää, tietenkin näin päin, eikä odottaa siellä kotona, että muut vaan lähtee. Et se on jo niin kuin väärää niin kuin opetusta alusta lähtien, että seurakuntienkin pitäisi opettaa heti se, että niin kuin ihminen tulee uskoon, niin hän on heti lähetetty. Hän voi eri tavoin tänä päivänä on hyvin niin kuin monella tavoin voi viedä evankeliumia eteenpäin. Että ei tarvitse käydä niitä 10 vuoden raamattukouluja tai jotain sieluhoitokoulutuksia, kun voi lähteä tekemään niin kuin Herran työtä. Ei todellakaan. Esimerkiksi näissä nettityössäkin nähdään tämä Jumalan viisaus, että hän on antanut kumminkin niin kuin avuksi tämän tietotekniikankin, että täällä on jo melko varsin nuoriakin uskovaisia jo kertoo Jeesuksesta ja opettaa niillä tiedoilla, mitkä he ovat itse siihen asti mennessä saaneet, että se on niin kuin kunnioitettavaa ja ihailtavaa, että kannustaa itse ja rohkaisen tänä päivänä heti lähtemään vaan liikkeelle, että jokainen meistä voi viedä omalla tavalla evankeliumia eteenpäin. Ei tarvitse niin kuin katsoa toinen toisiamme jotenkin matkia, että kun tuo tekee noin, niin pitää minunkin tehdä. Ei, meillä on jokaisella se oma tie ja oma palvelutehtävä paikka ja me ollaan erilaisia persoonia ja me viedään eri lailla evankeliumia eteenpäin ja Isälle kyllä kelpaa kaikenlainen. Koska tätä hän antaa tämän ohjeet, rukoilkaa elo Herraa, että työmiehiä löytyy elonkorjuuseen. Ja meidänkin pitää rukoilla koko aika, niin kuin seurakunnissakin, kun siellä on ihmisiä, niin ihan pitäisi ensimmäisenä kaikkien seurakunta-ihmisten puolesta rukoilla ja siunata, että he lähtee sinne maailmaan, eikä oota, että muut tekee vaan tämän työn. Et heti pitää lähteä sinne niin kuin eteenpäin, koska siinä kun lähtee eteenpäin, saa sen Jumalan voima ylleen ja sitten alkaa kasvaa siinä uskossa ja menee eteenpäin. Et silloin siihen elämään tulee hengessä se rikkaus ja semmoinen mielekkyys ja semmoinen. Itse olen ainakin huomannut uskoelämässä, että jos ei ole niin kuin silleen ollut aina liikekannalla ja viemässä evankeliumiakin ja puhumassa sanaa ja eri tavoin auttamassa ihmisiä ja rukoilemassa, niin kyllä sitten se on vähän hiljaseloa itselläkin. Onhan meillä tietenkin niitä levon paikkoja ja erämaa-aikojakin, mutta kuitenkin pääsääntöisesti meidän tulee totella Isää. Se on rakkautta Isää kohtaan, että me viedään evankeliumia eteenpäin ja tehdään näitä uskon tekoja.
Evankeliumikin on sitä uskontekoa, viiää eteenpäin näitä isän antamia asioita. Ja parannetaan ne sairaatkin, että pitää alkaa vaan harjoittelemaan ja laittaa käsi sairaan päälle ja rukoilla, että siellä on evankeliumissa oli mainittu jopa se, että laittakaa kätenne sairasten päälle, niin sairaat parantuvat. Siinä kohtaa ei sanottu edes, että rukoilkaa, että käden laittaminen, koska meissä on se Pyhän Hengen voima, niin se aivan niin kuin siirtyy tämä niin sanotusti Pyhän Hengen voima, energia toiseen ihmiseen. Enemmän puhun Pyhän Hengen voimasta itse kuin energioista. Tämä maailma puhuu näistä energioista. Itse puhun Pyhän Hengen voimasta, Jumalan voimasta. Ja täällä on tämäkin ihan vielä, että sit näille, jotka niinku ajattelee, että ei voi eikä uskalla tehdä mitään, vaikka on maailmankaikkeuden suuri voima meille annettu, Jumalan voima, niin 19 jae on täällä. Katso, minä olen antanut teille vallan, taas on tämä vallan, tallata käärmeitä ja skorpioneja ja kaikkea vihollisen voimaa, eikä mikään ole teitä vahingoittava. Tässähän tarkoitetaan tällä vihollisen voimalla, kuvataan että eläimiä, käärmeet ja skorpionit, mitkä on muutenkin tämmöisiä niin kuin myrkyllisiä eläimiä. Että jos käärme ja skorpioni pistää ihmistä, se on myrkyllinen. Mutta sitten on myöskin tuolla sanottu lähetyskäskyssä, että ei mikään meitä voi vahingoittaa, kun me ollaan Jeesuksessa. Ei edes se, että vaikka myrkkyä juotaisiin vaikka vahingossakin tai meille juotettaisiin, olisi joku vaino tai joku, että meidät viiää johonkin paikkaan juotetaan. Jumala voi meidät hetkessä niin kuin parantaa siitäkin. Täytyy muistaa, että Jumalan voima voi ihan kaikkiin asioihin. Voi parantaa sairaat, voi vapauttaa vangitut, voi vaikka meidät nostaa kuolleista eläväksi todella. Kuolleista elämää ja myrkkyäkin jos juuaa, niin se ei meitä vahingoita. Ja sitten on ja sitten kuitenkin sanotaan se, että pysytään siinä niin kuin tavallaan siinä omassa osassa. Meillä on se ihmisenkin osa, että älkää kuitenkaan siitä iloitko, että henget ovat alamaiset, vaan nostetaan, mistä meidän tulee iloita. Vaan meidän tulee iloita siitä, että meidän nimi on kirjoitettuna sinne taivaaseen elämänkirjaan. Se on se meidän ilo, tulisi olla jokaisella uskovaisella. Ja tämäkin siitä, että mitä Jumala kellekin antaa armoitusta, armolahjoja, niin ne on tarkoitettu niin kuin Messiaan ruumiin niin kuin yhteiseen käyttöön. Että tänä päivänä kuulee ja näkee siitäkin monenlaista, että sit toiset on niin kuin kateellisia. Tämä on tämmöistä ihan tyhmää, aiheetonta kateellisuutta, että kyllä varmaan se omainen ihminen on omat oppirahansa joutunut jo maksaa siitäkin, että kelle Jumala mitäkin suojaa, kalliita armolahjoja, niin Jumala tietää, kelle mitäkin antaa, koska hän tietää, mitä ihminen tarvii siinä palvelutyössä ja tehtävässä. Ja hän voi antaa niitä kalleimpia armolahjoja siellä profetoimista ja sairaiden terveeksi tekemisen lahjoja ynnä muita. Ja että ne on käyttöön tarkoitettu ja myös se on niin kuin lapsellista olla ollenkaan kateellinen näistä, että sitten voi kysyä, että haluatko sinä tehdä tämmöistä työtä ja käyttää näitä lahjoja että siinä on kyllä Jumala niin kuin kukkosa ja kanansa kyni ja opetusrahatkin varmaan on kaikki näistä käyty monenkin kohdalla ja itsenikin kohdalla koen joskus on saanut monenlaista arvostelua negatiivista ja tänäkin päivänä, että tosiaan voin sanoa, että en kyllä luule mitään olevanikaan. Että mulle riittää se, että mä saan olla isä oma ja hän käyttää mua niin kuin hän haluaa. Ja näistä asioista ei ollenkaan tarvitse millään lailla niin kuin ylpistyä. Me voidaan terveellä lailla iloisia, että me saadaan olla isän lapsia ja hänen käytössään. Että meitä ei laiteta niin kuin sivuun jonnekin sitten hyllylle.
Että sitäkin kannattaa miettiä. Ja että jos me jotain talentteja Jumalta saadaan leivisköjä, niin eikö ne ole tarkoitettu silloin käyttöön, että niitä ei mennä ja maahan niin kuin piiloteta, kuopata siellä, että ne sitten maatuu ja madot jo syö ne meidän leiviskät, kun me ei niin kuin käytetä. Että kyllä Jumala haluaa, että me näissä ollaan niin kuin ahkeria ja käytetään myös näitä niin kuin armolahjoja, näitä Jumalan työkaluja niin kuin siinä kanssamatkaajien hyväksi ja eritoten uusien sielujen voittamiseen ja sairaiden parantamiseen ja vangittujen vapauttamiseen. Mutta tämä on koko aika tällaista täällä sanottiin vielä 27 tässä 10. jakeessa. Rakasta Herraa sinun Jumalasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta voimastasi ja kaikesta mielestäsi ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Että meidän tulisi niin kuin muistaa tämä aina, että meidän tulisi pyrkiä rakastaa sitä meidän lähimmäistä niin kuin itseämme ja miettiä sitä, että mitä me itse toivottaisiin, että meille tehdään. Varmaan jokainen toivoo, että meitä lähestyttäisiin hyvällä ja meille tehtäisiin niitä hyviä tekoja, että me saataisiin iloita yhdessä niin kuin varsinkin pyhien kanssa, uskovien kanssa sitä yhteisestä uskosta ja jakaa niitä kuulumisia ja vahvistaa ja rohkaista toisia, niin kuin mitä Jumala on tehnyt meidän elämässä. Niistä tulisikin kertoa enemmän näistä ja julistaa Jumalan sanaa. Et me tarvitaan tässä niin kuin sisaret ja veljet semmoista rohkaisua ja niin kuin rohkaisua ja vahvistamista niin kuin kanssasisarilta ja veljiltä, että ei tällä yksin kukaan niin kuin jaksa mennä eteenpäin. Tässä oli tosiaan, että riemuitaan pyhässä hengessä, koska sitten kerran perillä siellä Isän valtakunnassa me saadaan riemuita todella pyhässä hengessä, kirkkaudessa siellä Isän ja enkelien ja muiden pyhien kanssa. Tuossa otti silmää, luen tämän vielä jatkuu. Tarve varmaan vielä pitää tästä yksi video, niin voin ottaa sen sitten myöhemmin tuossa seuraava 11 lukuun, mutta nyt en taida siihen sitten mennäkään, ettei tule liian pitkästi. Mutta tässä oli tosiaan tätä näin, että Jeesus niin kun on antanut tämän lähetyskäskyn ja kun me tullaan uskoon, niin meille on kaikille annettu tämä lähetyskäsky. Ja tuossa oli vielä, pistin itse merkille, että siinä kun Jeesus lähetti ne 70 muuta, niin jos huomasitte, hän lähetti aina kaksittain. Että tämä on, että se on niin kuin sanoisin, että se on niin kuin tehokkaampaa niin kuin hengessä, että 1 ajaa 1000 ja 2 ajaa 10 000, että se on just tässä näin, että 1 uskova kantaa tietyn verran sitä Jumalan voimaa ja kaksi uskovaa, kun on 2 astia, niin kantaa niin kuin yhdessä enemmän. Ja silloinkin, jos ne 2 esimerkiksi julistaa evankeliumia tai rukoilee jollekin ihmiselle, niin siinä on niin kuin se Jumalan voima niin kuin ajateltavissa, että ajatellaan, että se on niin kuin suurempi. Voi pariskunta lähteä liikkeelle tai 2 naista ja 2 miestä tai miten sitten Jumala lähettääkin, että kaksittain. Ja vähän niin kuin tähän tulee nyt, kun tässä kodissa, missä on asunut nyt semmoinen 11 kuukautta, niin tässä on ainakin 3-4 kertaa käynyt jo Jehovan todistajat oven takana ja ne tulee kaksittain. Tällä viikolla kävi. Ja se on monesti niin, että on semmoinen vanhempi uskovainen ja nuori kokeilla siinä sitten rinnalla ja ne on heti kun ove aukaisee, ne nappaa sieltä semmoisen esitteen ja ne alkaa suoraan puhumaan niitä opetuksia. Heillä on se Vartiotornin lehti ja mitä niillä on. Ja 3-4 kertaa mä aina pikkusen annan heidän niin kuin puhua ensin, etten paukauta heti, että pitää olla se hienovarainen aina mun mielestä. Pikkusen puhua, mutta en liian pitkästi ja sitten alan sitten kertomaan, että olen elävässä uskossa ja Jeesus on mut pelastanut ja puhun heille lyhyesti, jos he malttaa kuunnella ja annan vielä tämmöisiä
mulla on niitä oma tekemiä näitä evankeliointikortteja ja muita annan mukaan, mutta selvitään se, että miten ihminen tulee niin kuin usko, etten siinäkään jätä vaan omaksi tiedoksi. Siinä on, niin tuli esimerkki tästä kaksittain, että nytkin oli vanhempi semmoinen ikävä todeta, mutta todella sellainen vanhempi nainen, en sitä halua arvostella, mutta oli todella kuivahko-oloinen ja nuorempi tyttö oli siinä takana sit selvästi harjoittelijana ja siellä takana olevalla niin oli semmoinen iloisempi ilme ja tämä, joka oli siinä ensimmäisenä heti oven välissä, se vanhempi nainen, niin oli kyllä niin naama peruslukemilla, että jos tämä hymyä ei tule siinä, mun mielestä siinä kun evankeliumia tuodaan, niin moni ajattelee, että se on ikävää ja tämmöistä harmaata, että kyllä mieluummin se evankeliumi otetaan niin kuin iloiselta ihmiseltä, että on siinä niin kuin hymy mukana. En mä tarkoita, että tarvitsee hangon keksinä olla koko aika, mutta se oli aika kuivahko se kohtaaminen. Sitten itse yritin sitten kuitenkin lempeästi hymyillä siinä takaisin, sit, kun oli asiani sanonut ja toivotin siunausta heille. Mutta siinäkin on toinen on niin kuin oppilaana, mutta kun kaksi uskovaa lähtee liikkeelle, jotka on Jeesukseen usko jo pelastunut, niin se niin kuin voima siinä niin kuin, se voi olla niin kuin rikkaampaa mennä kaksittain ja toinen muistaa aina jonkun asian, mitä toinen ei muista. Mutta tässä oli pareittain Jeesus lähetti, että tänäkin päivänä on hyvä niin kuin ajatella, että jos on mahdollista saada joku ystävä johonkin reissuun, mutta aina voi tehdä yksinkin, että mullakaan yksin menen sinne minnekä menen ja puhun ne sanat ja evankeliumit ja mulle se on nyt käynyt näihin päiviin näin ja on ihan luontevaa ja silleen itselleen on niin kuin hyvä viedä tällä lailla sitä evankeliumia eteenpäin. No joo, nämä tuli tähän näin, mutta vielä tämä, ja kuitenkin se, että muistetaan taas, että se rakkauden kautta vaikuttava usko siihen ja siinä aina niin kuin olla meillä mukana ja se, että meidän pitää itse pitää ne lyhyet tilivälit ja se oma isä-lapsisuhde kunnossa. Että meidän tulee, niin kuin tässä sanottiin, että rakastaa meidän Jumalaa kaikesta sielusta, voimasta ja kaikesta, mitä siinä mainittiin. Hän on meille kaikki kaikessa ykkönen ja mitä edellisellä kerralla puhui, että Jeesuksen tulisi olla meidän elämässä se kaikista tärkein, se merkityksellisin. Että me ei tehtäisi niin kuin kompromissia hänen suhteensa, kuka on meille rakkaan ja tärkein. Hän saa aina se ykköspaikka ja sitten tulee muut, jos on puoliso ja perheenjäseniä ja näin. Mutta ja kun oli puhe näistä, että Jeesuksen paikalla ei saisi olla mikään epäjumala meidänkään elämässä, että hän saisi olla se Herra ja kuningas, että hän saa sen valtapaikan, valtaistuinpaikan, että Jeesus on kunnian kuningas, kuninkaitten kuningas ja kerran hän tulee voittoisasti ratsastaen valkoisella ratsulla kunnian kuninkaana. Daavidin juurivesa, että meidän tulee niin kuin muistaa että ja meillä on arvokas tehtävä kaikilla uskovaisilla, kun me on tultu uskoon. Meillä on ikään kuin me ollaan kuninkaallisesta perheestä ja me ollaan niin kuin prinssejä ja prinsessoja siinä mielessä, että meillä on, niin kun me on Jumalasta synnytty, niin meillä on geeneissä tämä Jumalan pyhä henki ja geenit on siellä, hengelliset geenit on meillä Jumalassa. Maalliset geenit on täällä ollut omasta äitistä ja isästä, mutta hengelliset geenit tulee Jumalasta, Jumalan pyhä hengen kautta. Ja siksi meidän täytyy niin kuin ymmärtää, että jos joku nyt ajattelee, että mitä mä täällä nyt näistä asioista puhun nyt montakin videoa, niin tämä ehkä painotan tätä vaan, että me ymmärretään mikä auktoriteettivalta ja voima meille on annettu. Että se on Jeesuksessa kaikki. Hän on se yksi paketti, mikä sisältää kaikki nämä asiat, valta ja voima. Ja valta annettu se, että se on se ylin auktoriteetti meille Jumalalta täällä maan päällä, kun me toimitaan niin kuin Jumalan tämmöisinä
niin kuin lähettiläinä. Me ollaan Jumalan lähettiläitä. Meidätkin on lähetetty täällä maailmassa menemään kaikkeen maailmaan julistaa sitä evankeliumia. Niin meillä on tämmöinen audienssi annettu, että me voidaan mennä. Meillä on ikään kuin aina se niin kuin tämmöinen todistus mukana, että minä olen Jumalan lähettiläs ja minulla on oikeus ja valta ja voima julistaa tätä evankeliumia. Ja evankeliumi pitää sitten sisällään nämä eri asiat. Jumalan evankeliumi, Jumalan sana. Siellä on kerrottu kaikki, mihin meillä on valta ja voima. Ja ne oli ne asiat vielä kertauksena, niin sielujen voittaminen, pelastuminen, sairaiden ja taudeissa olevien parantaminen ja sidottujen vapauttaminen henkivalloista ja jos nyt muita siteitä eli tällaisia riippuvuuksia on, niin niistä vapauttaminen ja näin. Ja sitten jos ajatellaan vielä niin kuin sitten siihen tämän niin kuin Jumalan voima alle, niin sitten on nämä ihmetteot. Että kun me julistetaan sanaa, niin sitten nämä ihmeet ja ihmetteot seuraa, ihmeet ja merkit seuraa, että mitä nämä nyt sitten on siellä. Jeesuksen ensimmäinen ihme Kaanaan häissä, vesi muuttui viiniksi, oli ihmeteko, että joku tämmöinen teko. Ja sitten sanotaan, kun voimateko on vähän eri, se on vaikka, että jos käsi on poikki, niin rukoillaan, niin voi käsi kasvaa tai jotain sellaista ihmettekoon viittaavaa, että jos on sokeena syntynyt, niin rukoillaan, niin voi tulla näkö tai kuurolle kuulo tai näin. Niin on tällaisia niin kuin parantumisia, mutta niin kuin ihmettekoja myös. Ja ihmettekohan oli Jeesuksella useitakin ihmettekoja, kun hän siunasi ruoan ja ruoka lisääntyi. Tällaisia esimerkiksi voi olla ja uskon itse siihen, että lopun aikana tulee näitä ihmettekoja tapahtuu. Että todella että meillä uskoville, jotka eletään totuudessa ja hengessä ja halutaan ehyellä sydämellä palvella Herraa, niin että vaikka tulisi minkälaiset pula-ajat, niin ei meidän tarvitse olla niin kuin silleen liikaa niistä huolissa. Että kyllä Jumala meistä huolen pitää. Hän pitää pikkulinnustakin huolen ja ruokkii ne ajalla ja antaa veden niille luonnosta. Niin kyllä meidät ihmisetkin hän huolehtii, että viisalla lailla voi tietenkin varautuakin, mutta semmoinen tolkuton kerääminen, sitä ei niin silleen tarvii harrastaa, mutta viisaudella, ketä mitenkä pyhä henki kellekin mitäkin niin kun sitten sanoo näihin asioihin, niin sen mukaan jokainen menee sitten näin ja varautuukin sen mukaan, että kyllähän se varmaan totta on, että vaikeat ajat tulee, en ole mikään tuhonjulistaja, mutta kyllä meillä ainakin totiset ajat on tulossa, että tarvitaan viisauttakin, Jumalan viisautta ja että rukoillaan voimallisesti totuudessa ja hengessä ja näin. Ja mitähän vielä oli tuohon noin, että no se voi olla, että jätän seuraavaan videoon, sitten jää kuitenkin asiaa tuohon vielä niin saman teeman alle tähän niin kuin, ja enemmänkin tähän vapauttamisalueelle sitten ja näin, ja näitä asioita sen takia, että jos nyt kukakin huomaa omassa elämässään tai ympärillään näitä asioita, niin voi alkaa silleen terveellä lailla kiinnittää näihin huomiota. Ja sitten sanoa, että jos teidän ympärillä nyt sillä katsojessakin on sairaita, niin kyllä meidän tehtävä on rukoilla sairasten puolesta. Täytyy muistaa, että ihminen voi olla fyysisesti sairas, sitten hän voi olla mielenterveydeltäänkin sairas, että myös näitä pääalueen niin kuin sairauksia, niin Jeesus ihan yhtä lailla voi parantaa tänä päivänä. Antaa uusia aivosolujakin päähän, että kaikki on niin kuin mahdollista Jumalalle. Että meidän tulee ottaa niitä uskoaskelia ja niin kuin elää tässä elävässä uskossa. Ja just se, että huolehtii tänäkin päivänä, että me aukastaan se sana, me luetaan Jumalan sanaa ja syödään sieltä tämänkin päivän annos, mikä siellä on varattuna, mutta että näihin uskoasioihin sisältyy niin valtavan paljon asioita, mutta se on jo hyvä, että sen Raamatun lukee
ei vaan yhteen kertaan, vaan ihan joka päivä lukee sitä ees takaisin, niin johan se väkisinkin alkaa menee ajatusmaailmaan ja ymmärrykseen nämä asiat. Ja se on meille annettu meidän elämämme tärkeimmäksi oppikirjaksi. Et nyt kannattaa laittaa pois niitä vähemmän tärkeitä kirjoja, mitä monet lueskeleekin, että jopa hengellisiäkin kirjoja voi olla liian paljon, niin että ihminen ei jaksa sitten Raamattua lukea. Että itse tänä päivänä on ihan pääkirja vaan ollut Raamattu, en tahdo jaksaakaan. Ja mitään lehtiä ei tule mulle ainakaan, en ole tilannut enää vuosikausiin. Ja sitten jos on joku kirja, niin se on Jumalan tämmöinen lähettämä kirja, mitä sitten luen aika verkkaisesti luenkin, minkä mä koen aina sitten, että Pyhä Henki saattaa antaa. Tällä hetkellä on yksi kirja kyllä tuossa menossa niin sieluhoitoon liittyen, niin niitä aina opiskelenkin. Mutta tämä käytännön elämä se monesti parhaiten opettaa, että ne perustiedot on jo niin kuin olemassa ja ne on niin kuin opiskeltu. No joo, kiitos Isä, että tämäkin päivä niin kuin on saatu antaa sulle ja ihan ehyellä sydämellä tämäkin päivä ihan loppuun asti. Kiitos Isä, että Pyhä Henki on se meidän paras neuvoantaja ja meidän opettajamme, että me saadaan koko aika olla tässä Pyhän Hengen opetuksen ja koulutuksen alla. Kiitos Isä, että sä oot antanut tämän kalliin sanasi, tämän aarrearkun, Jumala, sinun sanasi meille, että me voidaan tästä niin kuin oppia nämä asiat, elämään liittyvät asiat ja kaikki on se kallisarvoinen siellä niiden Raamatun kansien välissä, mitä meidän elämään niin kuin tarvitaan. Siellä on perusasiat ihan varmasti. Kiitos Pyhä Henki, että avaat jokaiselle katsojallekin sitä Jumalan sanaa sieltä ihan itse, kun sinä aukoset Raamatun ja luet. Ja kiitos Pyhä Henki, että puhut tänä päivänä jokaisen sydämelle nyt näistäkin tämän videossa tulleista asioista, mitä tässä on mainittu ja mitä on Jumalan sanaa luettu. Kiitos Pyhä Henki, kiitos Pyhä Henki. Oradapassa, oradapassandapak radapassa, oradapassaadapak radapassa. Että meillä on se kallisarvoinen aarre meissä saviastioissa, meissä ihmislapsissa. Se on se kallis arvo, se on se saviastia, kun Jumala on meidät luonut, niin me ollaan niitä Jumalan saviastioita. Ja kun me on otettu Jeesus vastaan meidän elämäämme, niin siinä saviruukussa, eli meissä on tämä kallisarvoinen aarre, siellä on Jeesus, hän on se kallisarvoinen aarre, Pyhä Henki ja Jumala itse. Kiitos Isä, että sä oot katsonut meidät ihmislapset niin kallisarvoisiksi, että sä oot ensinnäkin antanut oman poikasi kuolemaan meidän puolesta ja sitten valmistanut meidät niin kuin mahdollisiksi kantamaan tätä kallisarvosta, että me ollaan niitä jaloja astioita, jalon käyttöön tarkoitettuja, kuka mihinkin. Jumala näkee, minkälaiseen tehtävää me kukin ollaan mitenkä Isä on meidät aivoitellut. Eihän kaikki tee samoja asioita maallisessakaan elämässä ja samoja töitä, eikä taivaan Isänkään valtakunnassa niin kuin samoja töitä tee kaikki, että sielläkin on omat hierarkiat ja järjestykset. Ja kiitos Isä, että jos siellä joku on tässä hetkellä ja varmaankin on, joka kyselee sitä omaa paikkaansa, tehtäväpaikkaansa ja omaan, niin kuin sitä ei omaa, vaan isältä tulevaa näkyä, niin puhu Pyhä Henki tässä, että jokainen voisi löytää sen oman tehtävänsä, että kyllä ei Isä halua sitä salassa pitää niin kuin kätkössä sitä asiaa, että mikä on sinunkin tehtäväsi, sinun palvelutehtäväsi. Kysy sitä niin kuin rohkeasti Isältä, jää odottamaan, että ei ole yhtäkään uskovaa, jolla ei olisi mitään tehtävää Isältä annettu. Et ihan kaikkia tehtäviä löytyy.
löytyy. Rukoilla via evankeliumia. Rukoilla nyt on tietenkin kaikillekin tarkoitettu ja tavalla ja toisella, että mä rohkaisen edelleen ja kehotan tässä nyt, jos on niitäkin vaikka pidemmän aikaa uskossa olleita, että kysymään, mikä on se sinun tehtäväpaikka ja millä sinä voit viedä viestikapulaa eteenpäin, eli tämä evankeliumi, että sinä löytäisit se oman tapasi, että se ei olisi sinulle vieras tapa, vaan se olisi sinulle jotenkin omalla tavalla. Että onhan näitäkin, jotka niin kuin laulaa ja lauluillaan vie evankeliumia eteenpäin, on todella niin kuin puhuttelevaa. Ja kuinka moni ei-uskova on tullut laulun kauttakin uskoa, että siinä on se Jumalan pyhän hengen voima. Ja senpä takia on niin kuin hyvä, että tänä päivänä laulutkin saataisiin pyhältä hengeltä, että niissä on se pyhän hengen voima, olisi Jeesuksen nimi ja Kolkatan sovitustyö ja näitä Kolkatan ristin lauluja, että verta julistettaisiin niissä lauluissa. Kiitos Isä, koska tämä maailma laulaa ihan omia lauluja, niissä on tämä vihollisen sointi, mutta meidän niin kuin uskovina tulee niin kuin, jotka on musiikkialalla, niin valmistaa ja rukoilla näitä, missä on hengen voima ja pyhä henki siinä mukana. Kiitos Isä, että anna oikein raikaan nämä Kolkatan verilaulut, että anna tulla se niin kuin herätys, mikä alkaa meistä jokaisesta itsestämme, mitä me odotamme tänä päivänä. Ei se tule kannettuna merten takaa, vaan se alkaa meistä itsestämme. Että sytytä Isä niin kuin kaikki meissä, meidän sydämemme niin kuin roihuamaan ja viemään sitä evankeliumia eteenpäin, että meidän tulee syttyä, eikä odottaa, että se naapurin Liisa tai Kalle syttyy ja se vie sitten se evankeliumi, vaan meidän tulee syttyä, meidän tulee rukoilla, että anna Isä, tulesi tulla minun ylle ja sinun voimasi, että minä voin olla se oikein se valon kantaja, se niin kuin palaava tulen liekki tässä maailmassa. Kiitos Isä ja varoittaa, ettei kätketä lamppuamme vakaa alle eikä piiloteta sitä mihinkään, vaan annetaan sen mieluummin roihuta ja näkyä joka puolella. Ja aina on sopiva hetki ja paikka todistaa. Sana oikein sanookin, että voi todistaa sopivalle ja sopimattomallakin hetkellä. Et itse asiassa aina. Kiitos Isä, että sulla on kaikki neuvot ja ohjeet tähän niin kuin elämiseen ja olemiseen niin kuin hengellisessä elämässä ja uskovina. Kiitos Isä, kiitos Isä, kiitos Isä. Kiitos Isä ja kiitos Isä, että saan pyytää, että anna tämänkin videon kautta, jos siellä on ihan joku uusi ihminen tai sä et ole vielä uskossakaan, niin sulla on mahdollisuus tulla tänä päivänä uskoon. Sulla on mahdollisuus ottaa Jeesus sinun Herraksesi. Ja ihan tässä voin vaan lausua, että kaikki sinun synnit on annettu sinulle anteeksi Kolkatan keskimmäisellä ristillä Jeesuksen nimessä ja maahanvuotaneessa veressä. Ja kun sä kadut näitä syntiä ja sinä sydämessä uskot, että Jeesus on sinun Herrasi ja hänet on Jumala lähettänyt maailmaa elämään sen ihmisen ja Jumala elämään ja hän kuoli siellä Kolkatan ristillä, hänen verensä maahan valui ja hän haudassa oli 3 päivää. Jumalan voima nosti hänet haudasta ja hän istuu tänä hetkenä Jumalan oikealla puolella, on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Jos sinä tämän uskot, että Jeesus on Jumalan lähettämä ja hän on Jumalan poika ja elitä ihmisenkin elämän täällä, niin sinä pelastut ja sinä olet pelastunut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi, synnittömäksi Jumala edessä ja sun tunnustuksella pelastutaan. Jos sinä tämän rukouksen teit ja sä voit suullasi sanoa, että Jeesus on sinun Herra, niin silloin Pyhä Henki on tullut Jeesus sinun sisälle jo asumaan. Ja sinä voit lähteä elämään uskova ihmisen elämää ja todistaa heti lähellä olevilla ihmisille, että sinä olet tullut uskoa, että Jeesus on sinun Herra.
ja etsiä niitä pyhien yhteyttä, muita uskovia yhteyttä ja pyytää, että Pyhä Henki johdattaa seurakuntaa ja alkaa heti lukea Raamattua, Jumalan sanaa sieltä, koska se on se ravinto, mitä me jokainen tarvitaan, joka hetkeen, jokaiseen päivään. Että me ei kuivuttaisi ja pois poikettaisi, niin meidän tulee syödä Jumalan sanaa, olla siinä elävän sanan lähteellä, Pyhän Hengen virtojen alla. Ja tämäkin on tänä sabatin päivänä, niin kuin levon päivänä, niin haluan teille toivottaa lepoa ja rauhaa Jeesuksessa, ja Jeshua Messiassa. Ja kaikella lailla me voidaan niin kuin tietää se, että me ollaan siunattuja, kun me ollaan Jeesuksessa. Me jo omistetaan se kaikki, mikä Jumala on meille luvannut. Että otetaan se omaa elämää ja iloitaan siitä, niin kuin sana sanoo tuossa, että iloitaan Pyhässä Hengessä. Kaikessa siitä ja iloitaan ennen kaikkea siitä, että meidän nimemme on siinä elämän kirjassa ja toivottavasti sinunkin katsoja, joka siellä on, niin sinunkin nimesi on siellä elämän kirjassa. Ja jos ei vielä ole, niin sinä voit tulla Jeesuksen omaksi Jumalan lapseksi tässä hetkessä tänä päivänä. Aamen. Ollaan siunattuja ja mennään eteenpäin. Viedään iloite evankeliumia. Hei hei!